Mä heväsin, pesin hampaat ja sitten tehtiin... Joo, joo, kaikki katsojat. Se on Lukkis, herra Maidee ja manageri mukana. Täällä ollaan Turkkusessa. Tuolla on ensimmäisenä kohteena. No niin, eli ollaan täällä. Niinhän siitä voi tulla. Muista, että mä kuvaan. Onpa muuten vaikea kuvassa kävellä. Nyt ollaan menossa tätä vuolta tai tätä kalliota ylöspäin. Täältä näyttää, siinä menee manageri. Mut mä jatkan teidän kanssa sit, kun mä oon päässyt ton ylös, joten joo. A few moments later. No niin, nyt päästiin tuo mäki ylös ja tuonne rakennetaan tuota Turun uutta, mikä se olikaan manageri? Music Hall. Music Hall, eli musiikkihalli. Elikkä mäkin voin joskus esiintyä siellä, jos Tupekon vaikka tulee tonne ensi vuonna, en tiedä. Ja joo, nyt ollaan menossa sitten tonne ylöspäin vielä jatkamaan matkaa. Siellä on tämmönen tuulimylly. Eiköhän vaan mennä sinne. Mikäs salapaikka täällä on? Enpäs nyt tiedä. Eiköhän mennä vain tutkimaan tätä. Lukkisherran kanavalle tullut myös vierailija, managerin ja Lukkiksen salapoliisi Kotilo. Lukkishero, katso, taisimme löytää jotakin vakavaa. Päivää katsojat, mä en tiedä kuuletteko te mua, ehkä tässä on tekstitykset, mutta nyt mä oon tosi korkealla, mistä näkee koko Turun tyyli. Mikä on MP-manageri? Joo, tuuli on kova, että nähteekö täällä taju kohta. Toivottavasti ei. Sitten mennään johonkin, mihin nyt ikinä mennäänkään suuntaamaan, ja niin. No niin, nyt ollaan täällä aika olosuhteen tällainen joku muinainen portaikko ison autotien vieressä. Täällä pitää vajoa, että tää kestää mun painon, koska näitä ei kukaan aika varmasti. Tältä näyttää. Manageri meni johonkin, ei oo mitään hajua mihin. Ja joo, nyt mennään täältä. Selfie-tikku olisi kiva tässä tilanteessa. Jos mä kaadunkin, niin se näkyis. Nyt tulee naama. Manageri, missä sä oot? Kauhea tuuli, täällä on nyt joku tuuli. Myyskö aika vielä? Mä en edes tiedä, kuuletteko sä mua? Tästä tulee just mieleen, että mä haluaisin kyllä mennä johonkin Panamaankin tällaiseen seikkailumesta. Täältä näyttää. En yhtään tiedä kuuletteko te pätkääkään mun ääntä. Tuot mä tulin just ylös ja tonne ollaan menossa. Manageri. Mikä toi nyt oli? No se oli episodi elokuvasta Alien 5. matkustaja. Sinne menee sekin. Riippuu mitä etsit. Agentti 079. Missä minä olen? Minulla on sinulle se salkku. Hyvä. Tiedät mitä tehdä sille. Jätä se siihen. Kyllä. Se on WC-tilojen takana. Selvä. Me ollaan just äsken kuvat Turun jalkapalloareenalla Herolympialaiset 2020-2024. Jos haluatte itse kokeilla näitä lajeja, mitä tehtiin, niin me oltiin tossa kopis noin. Ja joo, jatketaan Maideita. Voitte nyt käydä katsoa tuon äskeisen videon, mikä kuvattiin nyt YouTubessa. Oh yeah. Tässä näin, kun mä tässä riippumatolla makaan. Ja kuulen vaan lintujen äänen ja kaukaisen moottoritien. Minä olen miettimään, että onko tää sitä elämää. Sitä ei voi nyt tietää, koska tää oli vaan my day. Se jää huomiseen. Moikka moi.